Rauhaa teille, ystävät. Mutta kylläpä teitä on paljon täällä. Kuuntelin tuossa noin teidän rukousaiheitanne ja rukouspyyntöjänne, niin iloitsin siitä, että näin paljon oli rukousaiheita ja yhdessä kun ollaan koolla, niin saadaan sitä seurakuntana kantaa ja viedä taivaallisen isän eteen. Hän on luvannut vastata rukouksiin. Laulamme tuota laulua, että hän on täällä. Hän on täällä. Ja mikä ihaninta, että se jatkuu. Hän tahtoo siunata, hän tahtoo koskettaa. Ei hän vaan ole täällä kaikki valtiana suurena, niin kuin tiedämme, vaan hän on sinua ja minua varten tänä iltana, auttaakseen voimallisesti meitä. Kiitos siitä Herralle. Hienoa saada olla Harjavallassa ja itsekin pyydän saada jäädä teidän rukouksinne alle. Jos Herra suo, niin perjantaina lähden. Ensimmäinen kokous on kaavilla ja seuraava enon tekijöillä, niin siellä on 8 tilaisuutta ja viikon sisällä, niin se on aika lujilla tämmöinen vanha pappara. Mutta jos kerran Herra on ja hän on, ei vaan jos ja hän siunaa, niin hän voi voidella ja antaa oikean sanan aina jokaiseen iltaan. Mulla on sellainen vähän sitä aprikoin, että voiko sitä tällaiseen sana- ja rukouksen iltaan tuoda. Aika meikäläinen, kun aika laajalti kierrän ja on isommissa ja keskikokoisissa ja pienemmissä seurakunnissa. Ja täytyy sanoa, että kannan aika suurta tuskaa meidän hengellisestä tilasta ja siitä, miten sen sanoisi, siitä, miten Pyhä Henki saisi avoimesti keskellämme toimia. Ja ollaan sellaisessa kuin alennustilassa ja masentuneessa tilassa. Ja täytyy tunnustaa, että monet kerrat puolittain kyynelsilmin nukun. On nähty toisenlaisiakin aikoja ja se on totta, että Herra haluaa kohdata ja ilmestyä. Ja eräänä sitten, kun tällaiseen tuskaan heräsin, niin mut herätettiin katselemaan Jerusalemin murtuneita muureja ja tulella poltettuja portteja. Aamulla herätessäni sitten välittömästi muistin, että ne on Nehemian kirjassa. Ja avasin sen kirjan ja siinä pysähdyin sitä katselemaan. Jos se olisi päättynyt siihen, että vaan todetaan, että Jerusalemin muurit on hajalla ja portit tulella poltettu, niin me lähtisimme aika masentuneena täältä. Mutta löytyi yksi mies, joka samaistui tähän Jerusalemin tilanteeseen. Ja yhden ainoan miehen kautta Jumala alkoi toimimaan niin, että se toivoton tilanne tuli entiselleen ja Jerusalemi jälleen kukoisti ja kohta vietettiin lehtimajajuhlia. Ja tämä on se, minä uskon, että se, mä ajattelin, että voiko sitä tässä, mä oon yhdessä paikassa tästä jos jotain puhunut, mutta en päässyt tästä eroon tänä iltana ja katsotaan tästä Nehemian kirjan alusta, ensimmäistä luvusta ja luetaan sitä 3 ensimmäistä jaetta. Nehemian
Hakalian pojan kertomus 20. vuotena Kislev-kuussa, kun olin Suusani linnassa. Tuli Hanani eräs veljistäni ja muita miehiä Juudasta. Minä kyselin heiltä Jerusalemista ja jäljellä olevista juutalaisista, jotka olivat palanneet vankeudesta. He sanoivat minulle, ne vankeudesta palanneet, jotka asuvat siinä maakunnassa, ovat suuressa kurjuudessa ja häväistyinä. Myös Jerusalemin muurit on hajotettu ja sen portit poltettu. Nehemia oli melko arvovaltaisessa tehtävässä. Hän oli palveli kuningasta. Ei hänen osansa ollut tällainen, mutta hän kuuli sanoman Jerusalemista, kotimaasta. Hän kuuli sanoman veljistään. Ja se sai aikaan sen, että tämä korkeassa arvossa oleva henkilö, niin jakeessa 4 mainitaan, tämän kuultua, niin minä istuin monta päivää. Itkien, murehtien minä paastosin ja rukoilin taivaan Jumalan edessä. Nehemia samaistui. Se oli niin kova isku hänelle, että tilanne on mennyt tähän pisteeseen. Ja kun mä luin tätä, niin mä tavallansa siirrettiin tähän päivään. Ja mä tajusin sen, että me kaikki toteamme, että meillä on tällä hetkellä jotain vastaavaa. Hengellisessä semmoisessa voittosaatossa. Meillä on jotain vastaavaa tänä päivänä. Ei enää koeta sillä tavalla, kun Herra haluaisi käyttää seurakuntaansa. Mä vertaan nyt tätä Jerusalemia seurakuntaan. Hänen tahtonsa on, että seurakunnan muurit ovat paikallaan ja sen portit ovat paikoillaan. Ja kun mä tätä katselin, niin ihan ymmärsin, että Pyhä Henki sanoi, että ei riitä, että me toteamme tämän. Kaikkien on helppo se todeta, vaan meillä on mahdollisuus tehdä jotain sen eteen. Eikä Nehemia ollut ainoa, ei Nehemian kautta, no tavallaan kautta, mutta ei Nehemia yksin rakentanut muuria. Vaan hän sai tuossa tuskaisessa taistelussa, Jumala puhui hänelle tehtävästä johtaa ja valvoa tämän muurien valmistumista. Ja jotenkin hätkähdin siihen, mä oon itse niin kuin sanoin, niin kantanut tätä, niin nousee tällainen rukousaihe, Herra, missä on tämän päivän Nehemia, jonka sinä herätät tähän tehtävään, joka saa sinulta ohjeet ja sinulta näyn, millä tavalla hengellinen taso tavallaan nostetaan tänä päivänä. Sitä ei tee ihminen, vaan sen tekee Jumala ja hänen pyhä henkensä. Ja kuuntelepa, kun Nehemia rukoilee. Herra, taivaan ja maan, oi Herra, taivaan Jumala, suuri ja peljättävä Jumala, joka pidät voimassa liiton ja säilytät laupeuden niille, jotka rakastavat sinua, noudattavat sinun käskyjäsi. Sitten hän jatkaa. Kuunnelkoot korvasi. Tarkoin palvelijasi rukousta, olkoot silmäsi avoimina, kun minä nyt päivin ja öin rukoilen sinun edessäsi, palvelijoittesi israelilaisten puolesta. Aika voimakkaat sanat Jumalalle. Ja sitten kiinnitin huomioni erityisesti Nehemian. Ajatelkaa, ei hän ollut siellä raunioiden keskellä. Mutta hän jatkaa rukoustaan näin. Ja tunnustan synnit, jotka me israelilaiset olemme tehneet.
sinua vastaan, myös minä ja isäni suku. Hän samaistui siihen tilanteeseen, ei etsinyt syytä siellä, että kenen ansiosta nämä muurit on hajotettu, kuka on se syntipukki, vaan hän sanoo, minä tunnustan, minä ja myös isäni suku olemme tehneet syntiä. Hän asettui samalle tasolle. Ja mitä tapahtuu? Silloin Jumala antaa piirustukset ja tarkat ohjeet, millä tavalla tuo toivoton tilanne tulee ennalleen asennetuksi. Teen tällaisen kysymyksen. Ei sun tarvitse kättäs nostaa eikä merkkiä antaa, mutta jos olet rehellinen, niin koetko vähän samaa tänä päivänä? Ja me tiedämme, me ollaan saatu maistaa, me ollaan saatu kokea, että kun Jumala laskee siunauksensa, niin totisesti se on kaukana, että muurit on hajallaan, vaan ne ovat kunnossa. Ja koko kansa voi iloita ja riemuita hänen avustaan ja teoistaan. Nehemia menee tämän jälkeen kuninkaan luokse, taikka hän astuu virkaansa. Ja kuningas sanoo Nehemialle, että mikä sinua vaivaa? Käytä nyt omia sanoja. Mitä on tapahtunut? Onko sinulla varmaan joku sydänsuru? Silloin hän kertoo kuninkaalle. Sain viestin. Minkälaisessa tilanteessa on Jerusalem? Siellä on isien haudat on häväisty. Isien haudat ovat häväisty. Portit ovat tulella poltetut. Ja kuningas, kun hän siinä on kuninkaan edessä. Kuningas kysyy häntä, mitä sinä pyydät? Miksi sen nyt minulle kerro? Sanotaan, että Nehemia rukoilee hiljaa siinä viisauden sanat Jumalalta. Ja hän saa kuninkaan mielisuosion ja kuningas lähettää suosituskirjat mukanaan. Ja hän lähtee, Nehemia lähtee raunioitten keskelle. Ei hän puhu kenellekään mitään, millä asialla hän on. Kun tulee yö, kaikkein pimeämpi toivoton hetki. Hän siellä aasillaansa ratsastaa niitä muureja niin pitkälle, kun hän pääsee. Hän katselee ja tarkkailee sitä. Ja koko ajan Jumala puhuu hänelle, miten nämä muurit saadaan rakennettua. Seuraavaksi sanotaan, luetaanpa ihan toisen luvun jakeesta 15. Niinpä ratsastin yöllä ylös laakson kautta ja tarkastelin muuria. Sitten palasin laaksoportin kautta takaisin kaupunkiin. Johtomiehet eivät tienneet, missä olin käynyt ja mitä olin tehnyt. Sillä en ollut kertonut vielä mitään juutalaisille ja papeille, ylimyksille, johtomiehille, enkä muillekaan, jotka tulisivat olemaan mukana työssä. Mutta nyt minä sanoin heille, että näette, missä kurjuudessa me olemme. Kun Jerusalem on raunioina ja sen portit on poltettu, ryhtykäämme siis rakentamaan Jerusalemin muuria, ettemme enää olisi häväistyksen alaisina. Ei vaan todeten sen, vaan ryhtykäämme. Ja tiedättekö, mulla on tällainen sana, mä uskon, että se on monelle seurakunnalle, että on aika koota kaikki voimat yhteen. Ja ryhtyä rakentamaan uudelleen, ei vaan todeten. Ja todeten se, että jos se tänään se jatkuu, niin kohta kaikki on hävitetty. Tämä ei tarkoita Harjavallan seurakuntaa. Tämä ei tarkoita pelkästään helluntaiherätystä, vaan koko meidän maamme hengellistä tasoa tänä päivänä. Meidän on palattava takaisin Pyhän Hengen voitelun alueelle, jossa Jumalan henki saa vallata
pappien sydämet ja myöskin se sataa sitten kuulijoiden päälle. Uskotteko siihen? Ja se tuo rohkeuden ja innon sitä tehtävää varten. Kerroin heille myös, kuinka Jumalani hyvä käsi oli ollut minun päälläni ja mitä kuningas oli minulle sanonut. Silloin miehet sanoivat, nouskaamme ja alkakaamme rakentaa. Ja he saivat rohkeuden käydä käsiksi tähän hyvään työhön. Nehemialla oli näyttöä, että hän oli Jumalalta saanut tämän tehtävän. Hän ei ollut omalla asiallaan, vaan Jumala oli siinä takana. Ja sanotaan, että kun he tämän näkivät, he sanoivat, että nouskaamme, rakentakaamme. Sano vieläkin, tämä sanoma ei ole tälle seurakunnalle, vaan meille kaikille, jotka täällä olemme. On aika ryhtyä rakentamaan. Sielun vihollinen tekee kaikkensa valvoakseen, että näitä muuria ei korjata, näitä hengellisiä muureja. Kyllä sen sai Nehemiäkin kokea. Tobias ja muut siellä nauroivat ja sanoivat, että jos kettukin hyppää sen teidän rakennelmanne päälle, niin se luhistuu. Mutta eipäs luhistunut, koska Jumala oli siinä takana. Ja sieluvihollinen sanoo tänäkin päivänä, turha vaiva. Me ollaan menetetty jotain, että emme saa enää ikinä takaisin. Mutta ystävät, kun yhdessä rakennetaan, taivas tulee mukaan siihen rakennusprojektiin. Ja silloin se onnistuu. Ja mua siunaa tämä ajatus. 3:1 mainitaan näin. Ylipappi Eliasip ja hänen pappisveljensä nousivat rakentamaan lammasportin. Tästä portista menee liian paljon ulos lampaita kylmyyteen, väsyneinä, uupuneina, masentuneina, pettyneinä. Ystävät, lammasportti pitää olla kunnossa. Ja Jerusalemissa pitää olla evästä, jota syödään. Ja kun Herra saa sen siunata, niin he pyhittivät lammasportin, rakensivat lammasportin ja pyhittivät sen, asettivat ovet paikoilleen, siitä he jatkoivat eteenpäin. Jokaisella oli oma osuutensa. Ja kun oikein voimakkaasti sielunvihollinen siellä hyökkäsi, niin Nehemian kautta tuli sanoma, taistelkaa poikienne ja tyttärienne puolesta. Taistelkaa veljienne puolesta. Se oli yhteinen, ainut yhteinen näky koko rakennusprojektissa. Me rakennamme yhdessä nämä muurit paikalle. Uskotteko, että vielä tämän päivän Suomessa 2018 voidaan kokea Jumalan väkevää voimaa niin, että täällä tässäkin salissa sielut pelastuvat, sairaat parantuvat ja janoiset täyttyvät pyhällä hengellä. Ja ollaan niin kuin ennen aikaan oltiin. Ja Herra voi antaa vielä väkevämmän ajan, jota ei ole koskaan aikaisemmin ollut. Minäkin tämmöinen vanha ukko uskon, että minäkin vielä saan olla mukana katsomassa, kun hän on täällä. Ja hän kohtaa ja hän ilmestyy. Ja tämän illan sanoma, tämä ei ole moite, vaan tämä on se, että ryhdytään rakentamaan. Voiko mä saisin olla Nehemian tapainen mies, joka rohkaisen teidät, että te teette päätöksen, nyt rakennetaan yhdessä. Mikä on sun kotiseurakuntas, niin yhdessä rakennetaan. Niin kuin alussa sanoin, on aika raskaasti murehtinut tätä tilannetta. Olen nähnyt aikoja, jolloin Jumala on yhtäkkiä laskenut siunauksensa.
näin sen Kotkassa, kun nuoret olivat hyvin väsyneitä ja uupuneita ja liikkuivat siinä rajamailla. Yhtäkkiä Jumala kosketti siellä ja muutti ne nuorten illat. Niin väkevästi, että Helsinkiä myöden tultiin sinne tilaisuuksiin mukaan. Ja eräs, joka on tänä päivänä luterilaisen kirkon pappi, lensi kesken kokouksen sinne penkkien väliin, kun Jumala täytti hänen pyhällä hengellä ja tulella. Oli aika Sastamalan kohdalla, jolloin tuli pyhän hengen illat. Ei mulla ollut mitään osuutta siinä, muuta kuin vaan yhtäkkiä muurit tuli kuntoon. Ja vihollinen ei päässyt sieltä muurien raosta enää estämään. Ja alkoi tapahtumaan Jumalan tekoja. Ja näiden perusteella se, mihinkä mä heräsin silloin aamulla, oli toivon rikas katse, taikka semmoinen sisimpää, semmoinen valtava rauha ja lepo. Vielä on mahdollista, kuulkaa ystävät, että Herra vuodattaa henkensä kaiken lihan päälle. Ja silloin riemuitaan ja iloitaan. Nehemia 6, 15 ja 16. Muuri valmistui elokuun 25. päivänä, kun työtä oli tehty 52 päivää. Kun kaikki vihollisemme kuulivat tästä. Ja kaikki ympärillämme asuvat kansat näkivät sen. He tunsivat itsensä nöyryytetyksi. He näet ymmärsivät, että työ oli suoritettu meidän Jumalamme avulla. Ei sieltä Nehemia noussut yläpuolelle, vaan siellä vihollinen totesi, että niiden kanssa on Jumala. Hän on antanut nämä ohjeet ja tehtävät ja käskyt. Ja silloin aamulla, kun mä tämän näin, niin mä sanoin, että Herra, mä haluan lähteä kiertämään tätä helluntaimuuria ja muitakin muureja. Että vielä tässä maassa, kuulkaa, kun hirvittäviä asioita tapahtuu ja me vaan toteamme, miten vihollinen nauraa. Ja monet meidän joukoistamme, jotka ovat olleet palavia, ovat siirtyneet vihollisten leiriin, eikö ole? Ystävät, tämä pitäisi koskettaa meitä, että me Nehemian tavoin pyydämme, Herra, kuule meidän pyyntömme. Katso meidän rukouksiemme puoleen ja vastaa meille. Ja näin tätä jatketaan, tätä työtä. Olen joskus täällä ennenkin sanonut ja muuallakin, tämä työ ei ole yksilösooloilua, vaan tämä on yhdessä seurakunnan kanssa. Hyvin pieni on meikäläisen osuus, vaikka mä olen 50 vuotta kulkenut näin inhimillisesti katsottuna, mutta on siellä täällä aina veljiä ja sisaria syttynyt Jumalan näön valtaamana ja työ jatkuu eteenpäin. Työ jatkuu eteenpäin. Ja se on mun sydämeni palo. Se on tänäkin iltana. Voi kun taivas pääsisi laskeutumaan ja me saisimme oikein jumalalliset piirustukset ja rakennusohjeet. Ei sun tarvi olla insinööri, rakennusalan insinööri, kun kuule Jumala antaa niin selvät piirustukset. Minä en itse saa puusta muuta kuin liian lyhkäisiä lautoja tai liian pitkiä. Mutta tässä liikutaan eri tasolla, kuulkaa, kuin pyhä henki kirkasta. Ja siinä on tarkat ohjeet, mistä katkaistaan ja mistä yhdistetään. Kiitos Jumalalle. Ja näin työ eteni ja päästiin eteenpäin. Ja tähän yhteyteen otan ihan täältä eri tilanteesta, ja se on katkelma profeetta Joelin kirjasta.
Siellä oli vähän vastaava tilanne sinä aikana Israelin kansan kohdalta. Tuli Jumala puuttui asioihin kansansa kohdalla. Ja hän sanoi johtaville veljille, kootkaa kansa. Siis kaikki. Kootkaa kansa. Pyhittäkää seurakunta, kutsukaa koolle vanhimmat, kootkaa lapset nekin, jotka imevät rintoa ja lähteköön sulhanen huoneesta morsian kammiostaan. Eteisen ja alttarin välillä itkeköön papit, jotka palvelevat Herraa, ja sanokoon, sääli Herra kansaasi. Ja näin tässä Joelin kirjassa sanotaan, ja mikä on seuraava jae, 18. jae, niin Herra kiivaili maansa puolesta ja sääli kansansa. Ja mitä tapahtui? Hän ilmestyi niin väkevästi, että se mitä syöjäsirkka, kalvajasirkka ja tuhosirkka olivat hävittäneet, ne korvattiin. Kuurna-altaa pursusivat viiniä ja öljyä. Ja Jumalan voima ilmestyi kansansa keskellä. Viholliskansat vapisivat, kun Jumalan voima valtasi kansansa. Rakkaat ystävät, me uskovina tänä päivänä, jolloin tätä tietä lavennetaan, meidän pitää seistä sanan linjalla silloin Jerusalemin muurit on paikallansa. Ei lainpitoisesti ja lain alla, vaan rakkaudessa, mutta tinkimättä Jumalan totuudesta. Ja hän laskee sinne siunauksessa. Hän haluaa osoittaa oman kansansa kanssa, jotka kokevat itse omaa avuttomuuttaan ja heikkouttaan. Hän pukee heidät voimaan. Ja voidaan silloin ulkopuolella olijat voivat todeta, totisesti Jumala on heidän kanssaan. Ei ne niin hääviä saarnamiehiä laulajia ole. Muuta kuin tietysti joukossamme on yksi. Mutta siitä huolimatta nämä ulkoiset taidot, kun he mittaavat siellä omilla mittareillaan. Mutta meidän on tunnustettava, meiltä puuttuu sitä, mitä on heillä. Ollaan päästy kukoistukseen, jossa Jumalan henki toimii. Ja voi kuinka toivoisin tänä iltana, tässä ja nyt, että tämä rukouskokous olisi vähän erilainen kuin toiset kokoukset. Ei sen tähden, että minä olen täällä, vaan että me itse kukin voisimme omalla kohdallamme kysyä hiljaa, Herra, minkä kohdan minä muurista korjaan? Minkä portin minä rakennan? Mille portille minä asetan salvat? Ettei se ole vihollisen astuttavissa koska tahansa. Ja kuulkaa, kun näin saa tapahtua, niin me saamme toivorikkaana katsella tulevaisuutta. Mitä tapahtui Jerusalemissa? Hetken päästä, kun oli kaikki kunnossa, vietiin maistiaisia niille, joilla ei mitään ollut. Syötiin rasvaisia ruokia ja riemuittiin ja iloittiin ja vietiin maistiaisia niille, joilla ei ollut mitään. Rakkaat sisaret ja veljet, sanon näin. Meillä on, kuulkaa, kun Jumala saa voidella meidät. Mä tunsin itteni alamittaisin. Minä en ole mikään rukouksen ihminen, mutta sydämestäni palvelen Herraa. Ja odotan, että meikäläinenkin saa vielä nähdä Jumalan väkevän ilmestyksen. Tänä iltanakin täällä, ystävät rakkaat. Tehdään se päätös Herramme edessä ja toivoisin, että voitaisiin tehdä. Ei todeta, että näin on tilanne tänä päivänä, vaan Herra, mä haluan olla omalla osallani rakentamassa tätä muuria. Ja mitä sitten tulee tapahtumaakaan. Tämä on kaikessa lyhykäisyydessä nyt tällainen sana, joka sydämelläni painaa ja jonka koen, että jota pitää tänä päivänä jakaa.
Mulle näytettiin se niin voimakkaasti ja mä kuulin sanat, ei riitä, että toteamme tämän tilanteen toivottomaksi, vaan meillä on mahdollisuus rakentaa se Herramme avulla. Saanko mä sanoa aamen? Ja käydään rukoukseen, ylistetään ja palvotaan Herraa. Ja kiitetään tässä jo nyt. Kiitetään ja pyydetään, Herra, anna minullekin piirustukset. Anna minun sisäistyä tähän tilanteeseen, mutta nähdä sinun mahdollisuutesi. Nähdä sinun mahdollisuutesi. Kiitos taivaan Isä, että on näin runsaasti lähetit veljeni ja sisariani Harjavallan rukoushuoneelle. Herra, olen pienen osan tästä tekstistä avannut, mikä mun sydäntäni painoi, mutta myöskin sen, minkä olen näkemässä, Herra. Me ollaan saamme nähdä tulevina päivinä ja tulla aikaan, Herra, jolloin sinä, Herra, rohkaiset niin, että monet sanovat, me käymme tähän hyvään työhön, minä nousen ja minä lähden rakentamaan uudelleen. Herra, kiitos, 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 kiitos. Siunaa tätä rakasta seurakuntaa ja sisarini ja veljeni, jotka jo kasvoilta ovat niin äärettömän tuttuja vuosien saatossa. Muutamia on sellaisia, jotka saatan nähdä ensi kertaa, mutta Herra, anna väkevä siunauksesi tänä iltana meidän keskellemme. Jo tähän asti olet siunannut ja mitä olet varannut vielä tulevaisuutta varten. Herra, me kiitämme nyt tänään, kun olemme täällä, Herra, mitä sinä tuut Harjavallan kohdalla tekemään ja tämän se Jerusalemin kohdalla. Ja Herra, kiitos Herra, että oikein saamme riemuita ja iloita siitä, että tilanne ei ole sittenkään toivoton, niin kuin vihollinen sen näyttää. Vaan Herra, sinulla on mahdollisuudet. Sinähän omistat seurakunnan. Sinähän olet seurakunnan Herra, joka sanoo, että sinä rakennat ja Tuonelan portit eivät sitä voita. Ja sinä olet sanonut, minä olen antava sinulle avaimet. Päästää, sitoa ja päästää vapauteen. Kiitos Herra, mutta Herra sinä annatte vasta silloin, kun kansasi oikein yhdessä sitä janoaa ja odottaa. Yhdistä Herra kansasi niin, että voidaan iloita ja riemuita tulevina päivinä. Ja mekin voimme Kirstin kanssa kuulla vielä Sastamalaan, että nyt lammasportti on kunnossa ja nyt Jerusalem muurit on paikallaan ja satakuntalaisia virtaa Harjavaltaan. Koska siellä on hyvät ruuat, siellä on Jumalan yltäkylläinen lähde avattuna. Ja maistiaisia viedään eri puolille, Herra. Tämä on täysin mahdollista. Ja rukoilemme sitä, että älä unohda Sastamalaakaan ja tätä koko satakunnan kenttää ja koko maatamme, vaan Herra, ilmesty kirkkaudessasi. Taivaan Isä, jos tässä vielä jälkihetken suot ja rukouspalvelu, niin rakas Jeesus, ojenna tuo ihmeellinen kätesi ja laske tuo ihmeellinen henkesi niin, että me jälleen elvymme uuden mahdollisuuden eteen. Aamen.